Voiko vittu brittimän näköinen olla toi laulaja? Ei vittu mitä kuraa paskaa. Hei, kuka soittaa? Knock knock Dave, yeah, we're in a bit of crisis situation here in paradise. Very nice. Oi voi. Tää kun vedetään Elite Challengella, niin voi pojat. Kyllä mä sanon jo tässä vaiheessa, että ei tässä oo mitään. Ei vittu! Saatanan kuminaamari. Tää pitäis olla tää kurkistus first personissa. Kumpi kurkistaa? No minä. Ei oo! Ei jumalat, NYT no. Nyt. Ah, kato, asuin. Tässä eri tää homma. Hirna pääs. Ei jumalauta, tää on vaikeeta. Se pitää huomaa, että ei oo juonut yhtäkään kaljaa, kun tää ei nyt oo yhtään hyvä. Noni. Vittu kun ei näe milloin sä vedät sitä. No, mä sanoin noni. Sä paitsi ei sillä nyt on niin... Jopa ei miksi tää... täällä taaskaan tegilaa sulla? Ootko sä bugittanut tän pelin? Mä en ota mitään tegiloita. Noniin. Ota sieltä. Tähän mä tarvii ottaa muuta kuin täältä. Ota taulu. Eikö hetkone? Otakaa me satamasta loput. Ai sieltä otat satamasta loput. Ai jäi. Nyt sä painat nappia. Ei kun Niko painaa nappia tänään. Sano, kun oot valmis. No en oo, kun tää on ihan vitu tönkkö. N... Y... T... Nyt. Vittu kun meinas mennä ohi. Tää pistolilla tähtäminen on hyvin vaikeeta. Ei vittu jenkevät. Oh! Täältä mä oon. Oi vittu, tää oikeesti tästä tulee joku... Tästä tulee veris... Sairaaks saatana. Ei mitä vittua! Mä ajattelin, että sä oot just sen kasan ja sit se menee täyteen. Porossa yks äijä sit tuijottaa suoraan sun päin. Niin tuijottaa, mä huomasin sen. Ei mitään helvet. Heitin sen paskan jalkoja, enkä näin sit nähny mihin mä heitin sen. Vittu, ei mitään chanceja tossa, ei mitään chanceja tossa. Kato, eihän mä tarvi aloittaa ku tästä. Hän. On sun se, tai firmassa, niin mä sain 5 000. Tulikohan se sun palkkapussista? Ei vittu, tää heitti ympäri ämpäri taas. No ei se mitään. Ei vittu, tää on Annelista. Ei saatana näitä osia. Mä oon nyt sun päin. Siis suuri osa Elrubion puolustusbudjetista menee, 95% menee näihin vitun teräskasvillisuuteen. Puutarhahoitajille. 5% menee tota vartioihin. Käs siellä ottais. Mä ammun ohi tosta äijästä. Käs siellä ottais tyhjäks. Mä nyt tapaan ton äijän, joka pyörii tässä. Osuit siihen. En. En. Pira oi. Voi vittu tätä Virtsonia! Okei. Okay. Voiko tossa oikeesti katsoa tähtäimen läpi? Joo, voi. No mä katsoin niin. Mä luon pelaan tätä kuin CS. Ei jumalauta.
täynnä. Mä voin tappaa noin loput äijät tuolta. Nyt kun mä tiedän, että mitä ei pitää. Oppirahoja! Ootko huomannut, että tässä ei voi heittää jalkoihin paippommeja? Voipas! Ei voi. Kun tähtää, niin se heittää sen siihen eteen. Tarpeeksi ettei ainakin. Jumalan! Ei muuta kuin juoksuks. Äläkään, please, äläkään. Very nice! Tai siis tapat sen ihan sinne päähän, sun pitää tappaa nopea se toinenkin, kun se näkee sen room. Ai, hyvä. Info. Ootko varma, et onnistut? Miks sen onnistus? Nice! Eka kertaa, kun mä pelaan GTA:ta. Tai me ei sinänsä edes tarvii ampua sitä yhtä äijää, kun me emme saada Elite Challengeen. Ei se jää läpi. Elite Challengeessa ei edes tarvi olla jäämättä kiinni. Aa, no eihän sitä sit tarvi tappaa. Ei vittu sukeltaminen, äffää. Vittu tää nousee tässä first personissa jotenkin erityisen hitaasti tohon. Onks sulla säkki täällä? Oh. Ah, very nice. Sovitaanko jo nyt, ettei enää ikinä edes kokeilla tätä first personia? Ei. That ass. Tää on aika härski. Kato. No niin, nyt. Siis paljon. 150 tonnia meni siihen. Oo, mikä pullo. Näet sieltä on. Very nice. 150 tonnia. Kato. Mitä vittu? Sulla on 50 tonnin pullo samppania ja mitä tää tekee tällä? Valuttaa ne lattialle. Ei, nyt kun on räiskintää, niin otetaanko first person? No ei oteta. No niin, entrance, mikä? Mind door, stuff lobby, waste disposal. Joo, mä näen ne itekin. Ai näet. Mennäänkö? No vittu, sä pöllitti tuo paske, jos me ei mennä siellä. Niin viemäristä. Niin. Mennään sieltä, mistä me lähdetään pois? Mitä niitä vaihtoehtoja? No, etuovi, stuff lobby, waste disposal, kaikki. Lähetäänkö katolta? Okei. Okay. Mitäs tänään on? On tää kissa. Mä oon tää porsas. Niin on kyllä minäkin. On kyllä gearit päällä. Ei kato vanha kunnon kannan, vanha tää rassi. Nuo maskit. Mitä me tehtiin sillä hitoa pulkalla, mikä me pöllittiin? No, sillä porattiin tää tunneli. Se on niinku tapahtunut jo. Pikseli turrimaa. Sillä on repee nauravaa. Aikamoinen tykki. Menikö sitä vähän nopeammin kuin viimeksi? No, mene nyt vittu siihen! Ammu ne. Nyt ois sitä vetoa tarjolla. Come on! Noniin, nyt.
that the vault room isn't there. Happy days. Make sure you plant them on both sides of the door. Let's only get this porata. Okay, now it's a big door, so don't be stingy with the explosives. And get clear before you push the button. Everyone clear. Turvallisuusriski. Mitäs tää? Oho, sori. Eiks nää osaa räjäyttää auki näitä? En mä tiiä. On! Joo! Me vaan tehdään, saako Elite Challenge kerralla läpi? Mitä luulet? Meillä on se... Oi niin. Mitä paitsi mulla on ihan vitusti tässä vielä tätä rahaa. Lähetään vaan holvista. Ota vaan se kasa, minkä sieltä saat, jos saat mitään. Mä lähden nyt holvista ulos. Mua ei kiinnosta tää paska vertaakaan. 800 tonnia. No, huono. Noni, nyt. Ai. No mulla on 7000 patruunaa. Tää se vasta oiskin, kun lähettää vähän räiskiä. Sitten otetaan vaan patruunaa tähän sataanista mukaan. Tää vittaa mennä ketään. Mä täällä se on vittu porukka. Mennäis nyt hissillä. Joo, mennään hissillä. Jos tää suoraan pääsis, päästäis meidät sinne katolle. Tehän se vasta niinku voimafantasia oiski. Ei vittu tää päästäny meidät. Siis, mikäs pitosysteemi tää nyt? No, mennään näillä armoreilla ei kyllä ota muuten damagea ollenkaan. Portaikko. Vai tänne? Tänne, tänne päin. Ei vittu täältä ei päässy. Mihin se menee? Vai mennään sen portaita? No mennään ihan siihen. Kun ei tiiä. Parachute jump. Ei vittu. Sanoinko se parachute jump? Mihin päin me hypätään? No sit tonne vasempaa viistoa. Joo. Vasempaa viistoa. Menen testi. Onneks on armorit. Mä kaaduin. Hyppä tästä puska yli. Ei oo ketään. Totta. Hyppä. Onks se paljon helttiä? No kato rahatilannetta. Voinko mä ottaa sut kyytiin? Ota kyytiin! Ota se! Vittu sun etuveto pulkkas. Missä sä oot? Tässä! Täällä on ihan vitullinen raidi. Noni. Lähetäis me tällä menee. Joo, me aja viemäri! Ja sieltä vaan sitä junatunnelia pitkin. Koitetaan saa se Elite Challenge. Vittu mikä pulkkaa. Tehtiin me kerrankin tää tällä aikaisemmin. No nii. Tästä piti Sinäkin muuten... Oli... Tästä piti muuten maksaa ekstraa, tiesitkö? Ai ne, jotka sille antoi tän maksu sulle ekstraa. Et kato sitä kelloa. Kelloa vittu. Vittu poni homot tulee. Paljonhan meni aikaa, meni kyllä 20 minuuttia vittu. Ai kattoja pettyneitä tossa. Ei vittu, ei taaskaan platinaa. Jos on mulla platina, jos on bronze. Tää on 218 tonnia, ei huono.
Vittu 18 minuuttia, muuten tota oli... Oisit ottanut sen vitu paremman auton. Ois pitänyt saa... 20 headshottia, että tässä saa elitet sallekin. Mitä vittu? 15 minuuttia. Mitä vittua? Eihän siellä oo 80 äijääkään. Pitääks te kohdata 8 kertaa päähän?